Eli moikka, tervepä, terve. Pitkästä aikaa videota. Elikkä me ollaan siis täällä Bruden kaupungissa. Täällä on vähän paikat vähän miten sattuu vähän rikki ja sellai. Me ollaan alettu tuhoamaan tätä, kun ei tässä ole mitään järkeä. Juu. Niin, ei jaksa noniin. Enää. Ei jaksa enää. Sitten vähän taloja tästä. Ajateltiin, että tästä on hyvä video. Niin. Se ei tuu minun lukkia, ottaisin. Se pitää ottaa talteen sitten ja myydä jos. No joo, sitä vaikka tässä on. No niin, sitten täällä on sitä iso kerrostalokin, niin tääkin tietenkin pitää tuhota. Tää voi tuhoa. Se meni siinä. Se oli, niin siellä oli teippirulla sisällä. Ei, joo. Joo. No me jatketaan näiden muiden asioiden tuhoamista tässä sitten. Varmaan kohta. Tai ei kaikkea tarvitse varmaan kuvata. Jup! No, se olisi sitten moi moi!